hyvät fiilikset. Viimeksi tuli ainakin siinä vaiheessa, kun tuli maali, että hyvä meininki, ei mitään. Ollut vähän vaikeita viime aikoina ja aikaisessa vähän ongelmia, mutta tänään oli hyvä. Mistä, ootko tyytyväinen aikaa? Vaikea sanoa, ei näissä oikein aikaa voi koskaan sanoa, että milloin on tyytyväinen. Se riippuu, että kärkiaikaan verrattuna siihen peilataan, jos on itse kädessä, niin sitä eroa kärkeen katsotaan, että ei sitä voi, ei koskaan kukaan katso aikaa, että paljonko se menee. Entä rata, missä kunnossa se oli? Tosi hyvä, liukas keli, mutkat on vähän ongelmallisia. Joutuu vähän auraan, niin se on ihan jäällä. Tosi varovasti joutuu ottaa ne, esim. J-mutka aika huonossa kunnossa.